Tiistai-illan testissä Saarioisen kinkkupizza. Klassikko. On nimittäin pyydetty, että voisinko minä testailla tämmöisen. Niin tottahan toki minä voin. Onhan siellä paljon muitakin juttuja pyydetty testailemaan, mutta tällä kertaa tämmöinen. Saarioisen kinkkupizza. Klassikko. Joo. Minä sitä mikrottelin pari minuuttia. Ja tämmöinen tämä sitten on. Oikein herkullisen näköinen. Kyllä. Sitten päivän maistelemaan. Noin. Kuumaa. Joo. Tämmöisiähän nämä on. Kengänpohjakiekkoja. Mikroplättyjä. Tämä ei ehkä ihan minun mieleni ole. Se on paljon parempi se, onko se nyt meetwursti? Niin, meetwursti. Pizza. Hieman on kyllä tässä semmoinen kengänpohjamainen maku, vaikkakaan en ole koskaan kengänpohjaa syönyt, mutta enkä edes maistanutkaan, mutta voisin kuvitella, että kengänpohja maistuu tämmöiselle. Kyllähän tästä on se semmoinen delicious kaukana. Ei ole minun juttuni Saarioisen klassikko kinkkupizza. Mutta kaipa tämän pystyy syömään. Kinkkupizza. Näin syntyy Saarioisten legendaarinen pizza. Leivomme tuore hiivalla nostatetun perinteisen pizzataikinan, valmistamme herkullisen kastikkeen, valitsemme parhaat raaka-aineet ja ripottelemme ne pizzapohjalle, paistamme pizzauunissa kypsäksi. Kaiken tämän teemme alusta asti ihan itse. Joo. No, sitten arvosana tämmöiselle tuotteelle. Kaksi kautta viisi. Ei ole todellakaan minun makuuni. Kävin nimittäin kaupassa ja unohtui jalapenot. Mutta minäpäs kokeilen sitten tämmöisten systeemeiden kanssa, että parantuuko maku yhtään. No niin. Sittenpä tämä viimeinen slice naamioon. No jaa. Perkele kun unohtui ne jalmarit sinne kaupan hyllylle. Jees. Mutta tämmönen testi tosissaan tähän tiistai-iltaan. Saarioisen
kinkkupizza, klassikko. Ja arvosanaksi 2/5. Ei oikein vorkittamaa homma. Joo. No.